Kyllä minä oikein kuulin tuolla tiellä, kun kuuluu, että hevosen hirnahus kävi. Tää on semmoista vähän harvinaisempaa herkkua miulle. No se tulee varmaan olemaan vähän. Onko Ussi on lähelle tullut tänne? Niin... 2 kilometrin päähän tuohon. Noin. Joo. Ai että miten on maajasta tuo heinä. Siis muajasta. Mikäs tämän heppasen nimi on? Ville. Ville. Joo. Kyllä pistellään menemään tuota ruoho. Me kohta haitaan tähän meille pihalle vaan haitaan, kun tarvitsee nurmikkoa enää leikata. Joo, niin onkin. Ville saa pihalle. On ja kato sitten tuota, myös onhan Ainon kanssa kukkapenkkiin tältä ihan lannotusta, niin. Hevosen paskassa kasvaa kukat ja kaikki. Kun vain jaksaa rikkaruohot kitkeä, niin hyvin. Herkästi paljon vaan. Niin se on varma. Hiekkaanko ne sotkoo tai? Niin, jos malttaa ottaa niin talve yli. Niin, että se pallaa niin, vähän. Niin, sit se ottaa. Joo. Tuutko ottaa tän nimen? Kaunis on tuommoinen ruske. Joo. Minkä ikäinen Ville on? Ja Aina valehtele. Oot se 12. Joo. No eihän se ole ikä eikä mikään hevoselle. Ei, anna näitä olla. Nähän sä. Vihtori nimi. Monta eri nimeä. Onko Heikki ratsastanut Vihtorilla? Talutettavana on kahdesti ollut. Joo. Rautahevosesta enempi tykkää. Kyllä, kyllä. Mutta antaa ratsasto. Antaa se. Joo. No nythän sille tullaan jo. Heikki, pääset heti puikkolohe. Kaisa ajaa tämän majapaikkaan. Aa, mennään tuot juoksemalla. Onko mie liian lähellä? Ei innosta sitten satula ottaa selkeä, kun vähän ikoo tuossa kyllissä. Joo. On se tuo hevonen kyllä uljas. 600 kiloa. Joo. Ajatella, miten se tosissaan, kun katsoo tuota syömähommo, niin kielelläkö se vetäisi sitä ja sitten purro? Etuhampaan yhtään. Ja... Aa! Kyllä on niin talttamaiset etuhampaat, vähän niin kuin ihmisen. Joo, eli hevonen, tuo lehmä on se, joka ensi kielellä. Joo. On komia. Minä pistän hetkeksi tähän paussi, niin minä näen, kun sitten Kaisa on tuossa kyyvissä. Niin, minulle pikkusen näytä, kun sinä ajelet siinä. Niin... No sehän lähti ihan käskemätä, vai käskitkö siihen? Lähti käsistä. Käsistä lähti, niin. Voi ihan onnessa juoksu. Ai niin, se kiekan tekkyy tiellä. No joo. Wow. Tähän se tuosta moposta tykkävää. Yleensä mennään ilman luojaa. Joo. Okei. Okay. Sinne meni.